jaharista. Ja minä katson, kun sä olet tuolla vielä televisiossa. Niin. Kyllä kalenterikauppa alkaa käymään kohta. Niin. No niin, meillä on vitsi, tai siltä tämä varmaan voisi kuulostaa ainakin meidän mielestä. No niin, Juha Mieto meni Tuomas Vasperin 50-vuotispäiville. Ja Mieto on huumorimiehiä, niin se vei sille Vasperin lahjaksi sitten hautapaikan. Osti hautapaikan sieltä Ruotsista jostain päin. Ja no, ei siinä mitään. Se oli vähän sitä piruulua. Ja sitten Tuomas täytti 60 vuotta ja Juha lähti taas onnittelemaan ja no, Vasperi viimeinen, no perhana, että no miksi et sä tuonut mitään lahjaa? No siihen Mieta totesi, että sulla on vielä entinenkin ava. Lasketaanpa oikein! Joo, otetaan uusiksi. Eli voittajakin Mörökölli. Mörökölli, tannamme Uuno, hei. Hyvä Mörökölli. Mörökölli, olkaa hyvä. 33 pistettä. 33 pistettä. Mörökölli. Kiitoksia joukkueen mukaan. Onneksi olkoon. Kiitos. Hetkinen, mulla on kysymyksiä, pitää olla 10-1. Mulla on pitkään tuossa. 19 pistettä, mikä on kova saavutus. Puhulan miesten kerroa. Oi, oi! Joku jatko. Aika hyvin perehtynyt. No niin, ja siinä on Juha Suomen hiippa. Jaha, kiitos.